Tervetuloa Flow-vinkkeihin! Jos sinä haluat olla mestari omassa työssäsi, niin Flow on sinun rakettipolttoainetta. Näissä vinkeissä käsitellään keinoja, miten päästä Flow-tilaan ja viisaampaan työntekoon. Ekana vinkkinä, jätä monitohelointi. Monet kuvittelee, että he voi tehdä useaa vaativaa asiaa yhtä aikaa, mutta oikeasti mitä siinä käy, niin on se, että tulee vaan vaihdettua huomiota tosi nopeasti monen asian välillä. Ja tästä syntyy aina tehtävän joka maksetaan ajassa, työnlaadussa ja aivojen kuormituksessa. Petollista myös on se, että silloin tuntee olevansa tosi dynaaminen ja tehokas, kun tekee niin montaa asiaa, mutta tutkimusten mukaan tuottavuus vähenee silloin jopa 40 prossaa, eli ihan hemmetisti. Lisäksi flow edellytykset heikentyy, koska floatila vaatii syventymistä yhteen asiaan. Eli jätä monitohelointi ja pyrit työssä keskittymään aina yhteen asiaan kerrallaan.